No niin, hei, hei vaan. Elikkä on Koskelan Marjut ja Centrialla työskentelen tällä hetkellä TKI-koordinaattorina. Toimin useamman hankkeen projektipäällikkönä tällä hetkellä ja vedän meillä myös sitten droneet ja autonomiset laitteet tutkimusryhmää. Olen ollut Centrialla töissä noin 10 vuotta. Tänä vuonna tulee 10 vuotta täyteen ja olen aika lailla suurimman osan ajan toiminut projektipäällikkönä. Mulla on ollut aika paljon erilaisia hankkeita. Olen toiminut sitten näiden kansainvälisten hankkeiden koordinaattorinakin. Ja edelleen tälläkin hetkellä on yksi tämmöinen KV-hanke itsellä. Ja nämä hyvin vahvasti sitten liittyy joko matkapuhelinverkkoon liittyviin asioihin tai sitten nykyään enemmänkin näihin droneihin tai miehittämättömiin järjestelmiin. On ne sitten niin kuin ilmassa lentäviä, maassa liikkuvia tai vedessä liikkuvia etäohjattavia laitteita. Eli mulla on hyvin vahva kokemus sitten siltä puolelta, että mä niin kuin vien hankkeita aina sitten alusta loppuun asti ja on siinä niin kuin mielestäni ihan hyvä, että mä niin kuin pidän huolen siitä, että ne kaikki tavoitteet tulee, ne deliverables tulee saavutettua ja niin kuin sovitussa ajassa ja sitten vielä se, että pysytään siinä budjetissa, mikä on niin kuin sovittu. Että nehän ne tärkeimmät niin kuin tehtävät sitten tuossa projektinhallinnan puolella on. Koen, että mulla on aika hyvät yhteistyötaidot, eli sekä niin kuin tiimin tai projektityöntekijöiden kesken, mutta myös sitten niin kuin näiden erilaisten sidosryhmien kesken, että mä pyrin viemään eteenpäin myös niitä sitten niin kuin Centrian niin kuin näkökulmasta. Et jos mietitään niitä tavallaan niin kuin tavoitteita tai niitä, missä haluaisin olla omassa työssäni parempi, on se, että aika usein kun näitä hankkeita päivittäin niin kun hankkeissa työskentelee ja vie eteenpäin, niin sitä tulee tuijotettua tosi kapeasti siihen yhteen hankkeen johonkin tiettyyn työtehtävään tai johonkin tiettyyn niin kuin, tavoitteeseen, mihin niin kuin, haetaan tai yritetään päästä, niin sen lisäksi mä haluaisin niin kuin, saada työkaluja siihen, että millä tavalla mä esimerkiksi omaa tutkimusryhmää tai sitten näitä niin kuin, tulevaisuuden hankkeita ja hankevalmisteluun liittyviä asioita, että millä tavalla niin kuin, tavallaan näkisin isompia kokonaisuuksia ja pystyisin niin kuin, myös keskittymään siihen, että miten niin kuin, pitkällä aikavälillä meidän pitäisi niin kuin, kyetä kehittämään sitä omaa toimintaa, että se niin kuin, oikeasti kehittyisi ja saataisiin sitä tasoa sitten nostettua myös sille puolelle. Niin siihen oikeastaan niitä työkaluja niin kuin, haluaisin, mutta myös toki itseä on aina vähän vaivannut se, että kun varsinkin näissä kansainvälisissä hankkeissa kun työskentelee, niin siellä aika usein sitten projektipäälliköt tai koordinaattorit ovat sitten sellaisia henkilöitä, joilla on aika paljon korkeampi tutkinto kuin itsellä, niin hain myös sitten sitä, että saisin vähän niin kuin tavallaan sitä katuuskottavuutta sitten niin omasta näkökulmasta niin kasvatettua. Eli tosiaan haluaisin sen saada sitten itselleni tämän ylemmän niin kuin ammattikorkeakoulututkinnon sitten sen, niin kuin tämänkin vuoksi. Mutta joo, se oikeastaan se, niin kuin se isomman kuvan ja se tavallaan se semmoisen niin kuin strategioiden suunnittelun ja siihen liittyvät asiat on ehkä mulla niin kuin vähän hakuusessa, että mä siihen niin kuin niitä työkaluja toivoisin. Mitäs muuta? Miten tämä teknologiaosaamisen johtaminen tukee tätä ammatillista kehittymistä, niin mä katsoin niitä kuvauksia, sillä on aika paljon semmoisia asioita, mitä jo työkseni niin kuin tavallaan teen, mutta mullahan ei ole siihen niin kuin mitään tavallaan koulutusta, että se kaikki osaaminen, mitä työssäni tällä hetkellä tein, niin on tullut sitten niin kuin tavallaan sen työn kautta, niin siihen kaipaisin tavallaan sitä koulutusta, ja se tukee sitä, kun on tavallaan niin kuin näitä
työkaluja tulisi myös sitten sitä kautta, että miten niin kuin kehittyä siinä omassa työssä eteenpäin. Sitten yksi asia, minkä niin kuin pohdiskelin tuossa, että paljon meillä puhutaan niin kuin tekoin ja opetuksen integraatiosta. Ja sitä toki niin kuin omalta osaltani pyrin viemään eteenpäin niin kuin näin, mutta mun mielestä se voisi olla ihan mielenkiintoinen niin kuin askel eteenpäin myös se, että jos on itse opiskelijana, niin näkisi myös sen puolen ja sitä kautta ehkä saisi sitten niin kuin uusia tämmöisiä työkaluja sitten siihen, että miten sitä pystyisi esimerkiksi oman tutkimusryhmän osalta niin kuin kehittämään eteenpäin. Mutta siinäpä ne näin lyhykäisyydessään on, että eipä tässä ihmeempää. Kiitos.